Markkinoilla on useita eri pillejä, joista voi valita itselleen sopivan mallin. Pillejä on eri materiaaleista sekä yksi- ja kaksikielisiä ja niiden äänet vaihtelevat malleitta. Seuraavaksi esitellään perustekniikoita sorsapillin käyttämiseen sekä erilaisia kutsuääniä. Seuraavassa esimerkki oikean ja väärän puhalustavan eroista. Sorsapillien kuuluvuudessa on eroja ja niiden käyttötarkoituksia on erilaisia. Yksikieliset, niin kutsutut open water call pillit ovat tarkoitettu pääasiassa suurille vesialueille, kuten suurille järville sekä merelle. Tällöin ääneen tarvitaan kantavuutta, koska sorsia voidaan houkutella todella kaukaa. Kaksikieliset, eli timber call pillit, on suunniteltu pienimmille vesistöille, jolloin sorsat ovat aina melko lähellä, kuten joet, lammet sekä pienet järvet. Seuraavassa ääniesimerkki yksi- ja kaksikielisen pillin eroista. Erilaisia sorsan kutsuääniä on useita, joista seuraavassa muutamia esimerkkejä.